Tota, mitä sä oot mieltä nyt, kun Raskaasarin kehorakentaja siirti nyt tänne painihommiin? Niin... Mikon kohdalla se on mennyt kyllä niin kuin siis todella hyvin. 50 todella. Kulmakarvat kohdalla. Os. Täällä ollaan Combat Heavenin tiloissa. Eli nykyisillä yksi nykyisistä reenimestoista, jossa tullaan jonkun verran mattoa kulutettua ja tunteja uhrattua vapaa-ajasta hyvään tarkoitukseen omaan kroppaan, niin tota, mikä sen parempaa. Tässä on siis potkunyrkkeily, nyrkkeily, brassijujutsu, lukkopaini, vapaa-ottelu, pyöri ja tatamitila on joku 144. Siellä on nyrkkeilysäkkiä ja sitten niin tota, tämmöistä heittosäkkiä, ei kun harjoittelijoita. Ja sitten meillä on pieni punttisaliosio tuolla, jossa on niin tota, poverräkit ja vapaille painoille paljon niin kuin tuota, perustuu se. Ja ihan niin kuin täysperinen kamppailusali. Leuan vetokisathan täällä on aina käynnissä, niin kuin Laurihan vettä. Se vettää tuota niin pitkään, kunnes sille sannoi tai tulee nälkä. Se vettää koko iän sinne. Ja taululle sitten kehuttaa hirveästi niitä tuloksia. Niin, pari poverräkkiä ja käsipainoja ja ihan tämmönen perinteinen kamppailijoille sopiva niin tuota, punttisalipuoli. Ja nyt tässä vieressä pullistelee meikäläisen hyvä ystävä jo 15 vuoden takaa, ex-kollega töistä myöskin, mietti sen Jimi, paikan vetäjä ja tuota, pitkän linjan kamppailija. Eli mietti sen Jimi, Combat Heavenin täällä tämän salin yrittäjä ja tuota, meillä on lukkopaini, brassijutsu, vapaaottelu, nyrkkeily, potkunyrkkeily aikuisille ja tuota, peruskursseja järjestetään ympäri vuoden täällä ja nyt taas kohta alkaa ensi kuussa todennäköisesti nyrkkeilyn peruskurssia. Jos joku on kiinnostunut tulemaan, niin tuota, sieltä combatheaven.fi, niin sieltä löytyy aina uusimmat peruskurssit ja voi tulla kokeilemaan aina reenejä. On aika lähelle 300 jäsenen. Moneen jäsenen paika Mikko Vieksu on vähän paksumpi kaveri. No, se on niin raskas jätkä, että se viipi 5 paikkaa, mutta kyllä se muuten raskas. Henkisesti raskas. Mitä mieltä sä oot sen siitä tasosta, miten se on sisäistänyt tätä hommaa nyt? Hyvin on mennyt kyllä Mikko ja siis hyvällä asenteella on niin mukana ja tuota, kaikin puolin ei pysty haukkumaan kyllä, että se niin kuin on järkevästi lähtenyt tähän reenaamiseen. Mulla tästä Joisusta on itse ja tuota, lähti alun perin niin kuin junnujen reeneistä, että omalle lapselle piti saada reenipaikka eikä löytynyt millään ja sitten me, että no pitää aloittaa itse. Ja tuota, kohta huomasin, että siinä oli melkein 60 lasta ja me sitten tuota, oli hirveästi jonossa ja sitten me, että no, että kyllä tälle niin kuin kamppailulle kysyntää on, jos se tarjonta olisi vaan hyvä. Eli me on pitkään ollut varmaan 13 vuotta ollut niin kuin seuratoiminnassa mukana. Niin sitä me, että tuota, jos sen vaan se hoidetaan se homma hyvin, niin kyllä niin kuin kysyntää on. Tai siis kysyntää on, niin no nyt ollaan oltu alle vuosi ja kohta on melkein 300 jäsentä. Että se. Mulla on niin kuin, me on vähän semmoinen sekatyömies, eli me on vähän niin kuin kaikkea. Vapaarilla aloittanut ja sitten tuota, vähän tai nyrkkeilymatseja ja sitten tuota, loppuussa oli niin kuin brassijutsu ja lukkopaini oli sitten päälajit. Ja, ja niissä on sitten parhaimmat merititkin tuli sitten tuota, loppusuoralla. Että. Mut se on ollut nyt niin kuin siunaus, että tavallaan pystyy vetämään hyvin monipuolisesti myös niitä reenejä, että kun tuota, vähän kaikkea tunaroinut siinä vuosien saatossa. Joo, ja Pohjois-Karjala ensimmäinen mustavyö tässä lajissa brassijutsussa. Niin. Kyllä. Tota, mitä sä oot mieltä nyt, kun Raskaasarin kehorakentaja siirti nyt tänne painihommiin, niin mitä sä oot mieltä, miten oppia sisäistää tuonne? Tietysti voimatasohan on kovaa, mutta niin mitä sä oot mieltä, niin miten se, on se siirtymä on onnistunut? No siis tuota, Mikon kohdalla se on mennyt kyllä niin kuin siis todella hyvin. Että sanoisin tämän muutenkin, vaikka olisi tuossa vieressä. siis silleen, koska 50 todella. niin, Mikolla on ollut niin kuin fiksu suhtautuminen ja lähtökohta, miten se on lähtenyt niin kuin reenaamaan. Että, ja minä sanoin alussa, että jätä voima kokonaan pois ja keskityt pelkästään tekemään tekniikkaa. Ja alkuun se just teki silleen, että ihan vaan pelkästään tekniikan harjoitus. Jos on niin kuin Mikollakin on semmoinen fyysiset ominaisuudet on niin kuin poikkeukselliset, jos voisi niin kuin katsoa tuota, että ei niin kuin ihan jokainen ole salilla näytä samalta, niin sitten pitää tavallaan karsia niitä pois. Että jos sulla on tuommoinen voimataso, niin kuin, että se yrität treenata ekaa tekniikalla ja sitten kun sulla alkaa kehittymään se tekniikka, niin aletaan lisäämään sitä voimaa. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että se voisi alkaa jo sitä voimakin siinä käyttämään, mutta on tosi pitkään niin kuin treenannut tekniikka eellä sitä lajia ja se on mun mielestä tärkeää, että kun tuommoista
aloitetta. Joo, ja sitten se hapeenotto riittää vähän paremmin ja sitten se oppi menee pikkusen paremmin päähän. Että me aika paljon puntaroinut tämän uuden, onhan me harrastanut niin kuin aikaisemminkin, mutta että puntaroinut ja Jimin kanssa on paljon, kun ollaan tunnettu varmaan 15 vuotta, niin juteltu näistä aiheista paljon kaikkea, että minkälaista se on harrastajan näkökulmasta kamppailulajin harrastaminen, niin siinä on vähän erilaisia semmoisia asioita kaikkea, kun mietittää itse, että minkälainen se on niin kuin itsetuntona lajina ja sitten kun enpä luovuta koskaan tai sitten en halua hävitä tai muita, niin semmoisia ajatuksia, niin se häiritsee ihan liikaa tätä harrastamista sitten semmoisia miettiä, niin pitää vaan lähteä aika nöyrästi ekonurkassa ja että ei, siinä olisi jatkuvuutta siinä harjoittelussa eikä säre ihteessä. Pitää enempi tulee niitä tunteja ja muuta taakse, niin se sitten kasvaa se motivaatio ja vähän kehittymistä näkee, jos ei näe, tämä on lajina semmoinen, että välttämättä näe itse sitä kehittymistä, kun treenikaveri treenaa samaan aikaan ja kehittyy myöskin. Mutta onneksi on sitten luotu niin tuota muita järjestelmiä, niin kuin vyöarvoja ja näitä, niin sitten se on harrastajalle mieluista sitten sitä, vaikka jos sitä ei sen kummemmin seuraska, mutta siinä se aina hissit sen etenemisen, koska jos ajatellaan perusharrastajia, niin kyllähän se haluaa jollain tavalla nähdä sitä tulosta siinä. Niin jos kilpailu ei ole yksi vaihtoehto, niin sitten on nuo ja tietysti sitten kun uutta harrastajaa tulee ja muuta, niin näkeehän se siinä sen taitotaso ja omassa kunnossaan, kun jaksaa paremmin mennä. Aika nöyrällä lähtökohdalla on lähtenyt ja silleen se minun mielestä on hyvä ollut lähteäkin. Niin pysyy se jatkuvuus siinä hommassa, se on minusta se A ja O. Miten menee? 460 kaloria. Joesuu. Komeiko se on? Niin. 139 keskisyke, ihan hyvät. Miten se polvi vaivaa noissa, kun tuossa tuli tuo kierto? Niin ei, ei tuommoisissa häirise. Joo. Nyt pitää vaan järki päässä olla aika väkisin puu. Niin tota, kertaa. I try to get away from it, not trying to let the vapors in. Time fly when you wasting it, fast life, I was racing it. And I knew I had to pay for it, always knew that I was made for this. My path, I paved the shit, my path, my grave in it. So, past lives, they hover over like crows. Just like I hover over my code. All hail, almighty freedom I chose. Tall tales, my eyes see to my road. Don't look at the clock, I don't even got time. I seen people ride, I seen people stop, I seen people let it pass by. I seen evil, maybe that's why. I see needles next to that wine. I seen demons and I seen signs. I need reason, you don't need mine. Once I took a roll of that dice, that shit took control of my life. Twice I paid the toll for that price. No niin, jälkihien kuningas. Mulla kestää aina tuolta reenien jälkeen kerätä itsensä, kun hikoaa kuin sika, kun on lihaksikas. Pakko sanoa, kun naisia kulkee tuosta, vaikka oikeasti on lihava. Niin, hikoaa niin paljon, niin täällä on monet treenivaatteet, vaihtovaatteet, että ensin kuivat päälle ja sitten kotona kun käypi suihkussa, niin sitten vielä kerran vaatteet. Mutta minä olen niin maailman hitain pukukopista lähtien. Henkka kerkisi jo paleltu tänne. Syömässä kävi ja auton tankkaamassa ja vaihtoauton. Ja, pari tuntia mennä. Niin, ja reenasi tuossa ja varasi hotellin. Joo, semmonen reeni. Sykkeet pysyy suhteellisen semmosena, että pitää pystyä puhumaan 3P:tä, niinhän ne sanoo. Niin, aika juoksussa. Joo, niin kun on, tosi paljon on parantunut tuo aerobinen kunto, kun on lisännyt sitä sen tekemistä. Ja niin kuin näki tuossa painissa, niin otan aika iisisti katsoa, että en lähde repimään, kun ensinnäkään ei osaa helvetti vielä mitään, niin ei revi. Ja sitten niin oli puhetta, että en sillä voimalla pyri älyttömästi siellä, niin yrittää vaan hakea sitä tekniikan kautta sitä hommaa. Niin siellä porukka arvostaa, kun bodihommien jälkeen tulee tuonne, eikä ole vain semmonen, joka käy yhden erän täysillä puristamassa päästä ja sitten huillaa 4 erää. niin, pitää sitä pystyä tekemään siinä, missä muutkin. Olihan siinä nytkin useampi, monta te otitte? Olihan niitä 3 minuutin eri ja 1,5 tuntia minuutin pausseilla. Niin, kyllä siinä oli varmaan. Niin, kyllä siinä 5, jos tulisi, niin se olisi 20 minuuttia, niitä varmaan tuli 6. Niin, varmaan 5-6 oli. Niin, 6 erää voisi olla lähellä. Hyvin jakso. Mutta ei ne ollut kuin 3 eriä, mutta kuitenkin. Niin. Mutta hyvin siinä oli vähän. Ja polovi kestää hyvin tuomusta mennä, kun sitä miettii vähän, eikä tosissaan reuttoa.
ei mitään, lonkat, liikkuvuus on parantunut paljon, on sitäkin parantanut noissa omissa jumpissa, niin on ruvennut venyttelemään vaan yksinkertaisesti paljon enempi. Pienikin määrä, jos mietit, että 3-4 kertaa viikkoon venyttelet 20 minuuttia, niin se on aika iso määrä entiseen nollaan verrattuna. Vaikka ennen se aina oloinen se venyttely pikkusen tälleen joo. Vähän kun on ruvennut tekemään, niin sitä jopa oikeasti, kun on reeni lämmin, niin sen päälle kun tekee, niin jopa ihan välillä tuntuu hyvältä, että rentoutuu. Se on vaan jopa tehdä sille rentouttavasti niitä. Mutta se taas tarkoittaa, että pikkusen taas kalenteroit sitä aikaa siihen hommaan. Onko kamppailuhommat vienyt enemmän niin kuin sydämen ja innan? En tiedä, onko sydäntä, mutta enempi on kyllä totuudenmukaista tehnyt sitä, että punttireenistä ei ole kattanut olla puhetta, me on nyt tehnyt sen JTOn. Eli Olli, Juha Ollin Imatralta, niin sen on aikoinaan ollut hänen valmennuksessa, niin hänen ohjelmoiman pohjan, ohjelmoidun pohjan perusteella on niitä punttireeniä. Eli siellä on aina jonkun sortin kyykky tai veto, jonkun sortin penkkikappe tai leveämpi penkki ja leuanveto tai talja ja vatsat aina. Niin siinä tulee käytännössä koko kroppa. On ihan mukava ollut sillä se reenata, tai sitten kun on vähän, jos teen semmoisen kiireaikataulun enkä halua psyykkisesti valmistautua niin kuin vähän isompaa rautta, niin sitten ihan bodytreenin. Eli teen sillä sen, mikä hyvältä tuntuu ja on helppo nopeasti tehdä. Se on tukenut hyvin. On ja sillä se, että ei näy nämä lihakset ihan hevillä katoavaa eikä muuta, niin tehdään, annetaan nyt pikkusen, minulla on semmoinen pikku projekti ollut tässä, että 10 kilometriä pitäisi tuntiin pystyä juoksemaan, kun Lasse Vire on sanonut, että se on hyvä kunto. Miten oot nyt testannut, missä menee kunto sen kanssa? Jos ajatellaan minuuttivauhtia, niin taisin juosta 6 kilometriä on viimeksi juossut, niin oli minuuttivauhti, tai kilometrivauhti oli 6 minuuttia 20 sekuntia, eli se on juoksumatolla 9,5 kilometriä tunnissa se. Vauhti. Se alkaa olla aika hyvä, kun sitäkin pystyy ylläpitämään, niin se kaukana. Joo, ei se olekohan. Pikkusen pitää pikkusen saada vielä sitä pituutta lisää, että keuhkot kyllä yllättävän hyvinkin jaksaa, mutta kato, jalat ei ole tottunut vielä siihen tamppaamiseen, niin pitempiä pätkiä kuin ei ole. No, mutta oletko matolla juossut? On. No, se on vähän erilainen kuitenkin, sitten se vähän mätkyttää enemmän. Niin on, mutta että ihan yksinkertaisesti vaan lihakset ei ole vielä tottunut semmoiseen, niin, että keuhkot ennemminkin on jo paremmin hapeenotto parantunut. Mutta kauan sä oot nyt juossut, niin oot sä ottanut sitä mukaan? Tammikuun alusta käytännössä on niin kuin ruvennut tekemään. Ja en ole siihen, mulla on yksi niin valmennettavaa tavallaan, joka mulle on pikkusen, kun hänellä on sitä tausta, niin se on pikkusen mulle neuvonut, että mitenkä pitäisi juosta, niin on sitä aina juossut tässä reenien ohella, niin pihimpu alle 100 kiloa painoa ja kahden puolen saa maastavedosta jo kauhean pitkä aika ja siihen kymppi niin tunti juoksu, niin se alkaisi olla siellä päin. Sitten on hyvä, voi sanoa, että hyvässä kunnossa on hyvä voimataso. Niin, ja roppa on kuin Jumalan ruoka. Se kuvaile itseään. Niin. Onko se Tinder-profiili tai joku? Joo, on. Se nimimerkillä roppa kuin Jumalan ruoska. Harju nimen Vertille terveisiä. Harju Vertin kanssa aina soitellaan, meillä on lankapuhelimet. Niin, niin sulla on. Niin meillä on salaiset numerot, muut ei tiedä kuin minä ja Vertti toisemme numerot. Kiitos Henkka, sulle oli mukava, kun kävi. Pitkä reissuhan tämä oli, mutta on sulla tuommoinen hyvä auto, millä pyyhkii menemään, niin Kyllä, kiva oli tutustua ja nähdä, ja podcasti laitetaan eri videolle, ja kiitoksia. Kiitos. Oli siinä. Stay hard, pysykää kovana. Stay hard, ja miten sä sanoit? Joo, Ossi Loissi, Ossi.